Joo, me pelataan tänään F2. Täällä on Share Tuis, tai oikeastaan Share Tuissi pelatus Color Switchia. Hashtag jäätävä mainos. Ei! Joo, siis tää on mun eka kerta, kun mä pelaan TF. Vai mitä Tuis? Joo. Et ihan saa. Sä et killannut ketään. Huomaan, mutta mä tein siihen sentään lämää. Se on hei mulle sentään jotain. Niin se on kyllä mulla. Joo, no mä en osaa väistellä noita roketteja, kato. Jos mä pelaan ekaa kertaa, niin mä voi olla ekalla kerralla mikä hirveä pro. Nyt sinne tulee joku. Kui huono tää oikeesti. Älä jaksa. Sun oma. Ai joo. Pääseekö tänne enää takas? Pääseekö tänne viholliset? Haama on punainen. Spy. No, nyt mekin ollaan sitten spy. Koska mä tykkään spysta. Höh. Huis. Eiks mä ookin pro? Mitä sairaan. Ai sniperi. Ok, no sä et oo siellä kyllä kauhea kauan.
Ja mä ollaan häviöllä varmaan. Siis mä oon ihan surkee. Team Fortress 2. No joo, ottaa huomioon, että tää on mun eka kerta. Ei tarvitse hävitä. Mitä? Ei tarvitse hävitä. Mitä nää nyt on? Kuka stiilas tapan multa? Se oli minä. Tapa se! Jee! Minä tapoin sen! Tai ainakin avustin. Joo, no mä lopetan tämän videon tähän. Subatkaa, kommatkaa, tykätkää. Tai tykätkää, jos tykkäsitte. Subatkaa, jos tykkäätte kanavasta. Jos ette tykkää, niin painakaa dislike. Näin yksinkertaista se on. Sammora.